Kiitos Jeesus, että olet kanssamme arkisena päivänä, jolloin kaikki menee pieleen. Kun olen väsynyt ja ärtyisä, muistamaton ja hajamielinen työssä ja kotona. Kiitos, etet hylkää sinäkään päivänä, kun vuorojoukoissa parjaan lähimmäistä. Ja sitten tulee luoksesi syyllisenä ja kadulana. Katso vain murheellisi ja rakastavan silmiin ja anna anteeksi. Kiitos läsnäolostasi päivänä, jona koen olevani paremmin kuin tuo toinen. Kiitos, kun muistutat, että vain armosta olemme ja olen. Niin kuin toinenkin. Kiitos nuhteestasi, kun oman hengeni innossa toivuilen kaikenlaista, mutta sinä näytät pyhän henkesi toimivan vain siellä, missä nöyryydessä ja kuuliaisuudessa kysytään isän tahtoa.